Oletko maksanut lainasta liikaa korkoa? Näin voit saada rahasi takaisin. Nimeni on Sofia Runne ja olen lakimies. Tässä on sinulle tärkeää tietoa, jos olet joskus ottanut kalliin lainan, jossa korot ovat olleet kohtuuttomat, eli lain vastaiset. Mikäli kyse on kohtuuttomista koroista ja olet jo maksanut koko lainan takaisin, voit silti vaatia rahojasi takaisin. Meidän avulla ihmiset ovat saaneet jopa tuhansia euroja ylisuurien korkojen takia takaisin. Mikäli lainasi on jo perinnässä, ota yhteyttä. Me riitautamme lainasi ja vaadimme liikaa maksettuja korkoja takaisin luotonantajalta. Onko lainasi jo ulosotossa? Me nostamme kanteen, haemme ulosoton keskeyttämistä ja vaadimme lopuksi liikaa maksamasi korot takaisin. Me takaisinperinnälle autamme. Kaikki ovat oikeutettuja oikeudenmukaiseen kohteluun. Lakitoimisto takaisinperintä.